Terve, se on Kai Nyyssönen, Foto Nyyssönen äänessä, aiheena Lightroom Classic, kuten niin monta kertaa aikaisemminkin, ja tämä kyseinen video on jatko-osa viime videolle, ja ollaan siis Nik Collectionia testaamassa, ja tässä videossa aiheena on oikeastaan pääaiheena nuo Nik Collectionista löytyvät kontrollipisteet, control points, jotka vastaa Lightroom Classicin näitä maskausominaisuuksia. Ja koska se tapahtuu hiukan eri periaatteilla tuolla Nik Collectionin puolella, niin ajattelin näyttää teille tässä videossa sitten, että miten se siellä tapahtuu. Ja se tosiaan poikkeaa siitä, miten Lightroom Classicissa ollaan totuttu näihin maskauksiin. Eli puhutaan kuva-alueen niin kuin paikallisista muutoksista. Ja lähdetään liikenteeseen tästä venekuvasta. Lähdetään tähän tekemään paikallisia muutoksia. Oikeastaan esittelen sen kontrollipisteen toimintaperiaatteen tämän kuvan avulla, niin päästään vähän kärrylle, miten nämä kontrollipisteet toimii. Edellisessä videossa tosiaan asentelin tämän Nik Collectionin ja vähän tutustuin siihen pikapuoliin, eli kannattaa se käydä kurkkaamassa, jos ette ole sitä vielä käynyt katsomassa. Mut lähdetään liikenteeseen Nik Collectionin tästä vaikka Vivezasta, jolla saa värejä kivasti muokattua. Ja paljon muutakin, mutta nyt katsellaan tämän lisäosan kautta, miten nämä kontrollipisteet toimii. Muutama sana näistä tiedostomuodoista ihan tähän alkuun. Eli kun lähdet avaamaan tätä Nik Collectionin lisäosalla tätä Lightroomin, tässä tapauksessa DNG-tiedostoa, mutta on se mikä tiedostomuoto vaan, niin ensimmäistä kertaa kun sen tekee, niin tämä on ainut valittavissa oleva vaihtoehto, eli otetaan kopio, missä on näitä Lightroomin muutoksia mukana. Mutta se, että missä muodossa se kopio otetaan, niin se on tietysti tuolla asetuksissa määritelty, mutta tässä sitä voi vielä vaihtaa niin halutessaan. Ja jos käytätte TIFFiä, niin sitten on mahdollisuus palata nimenomaan niihin samoihin säätöhommeleihin, mitä aikaisemmin olette käyttänyt. TIFF-tiedostot on vähän isompi tiedostokooltaan, ja tuossa loppupuolella tätä videota näytänkin, että miten se konkreettisesti se tiedostokoko siellä sitten, minkälaisia tiedostoja se syntyy. Mutta mennään nyt ihan näillä asetuksilla liikenteeseen. Ja tuossa nyt aukeaa sitten tuo Vivezza 3. Ja katsotaan vähän, mitä siellä voi sitten tehdä. No niin, nyt meillä on tässä se auki. Siellä tuleekin ilmoitus, että jos käytät IPEG:tä tai TIFFiä, niin mitä on hyvä tietää? Hyvä tietää on se, että jos, ja nyt kun valittiin tämä TIFF-muoto, niin me voidaan täältä laittaa valintatäppä tänne näin. Ja silloin, jos tämä on valittuna täällä oikeassa alanurkassa, niin se tarkoittaa sitä, että tekee tästä TIFF-tiedostoon tallentaa semmoisessa muodossa sinne tulee ikään kuin TIFFin sisään pakataan näitä muutoksia, jolloin pystyy myöhemmin palaamaan kaikkiin niihin säätöihin, mitä on tehnyt. En nyt halua palata, vaan haluan vaan näyttää, miten kontrollipisteet toimii. Ja sitä kautta en tarvi näitä mitään esimäärityksiä, vaan lähden ihan näistä kontrollipisteistä liikenteeseen. Ajatellaan, että haluaisin tämän veneen ottaa tätä esille niin, että haluaisin vähän tätä punaista väriä tätä kirkkaammaksi, että se oikein pompsahtaa sieltä. Niin mä menen tänne oikeaan palkkiin, ja täällä on tämmöinen Selective Adjustments, niin napsautan kontrollipistettä. Ja tämmöinen rengas, kun tästä tulee, niin otetaan vähän ylhäältä zoomia yhden suhde yhteen. Tämmöinen rengas, kun tästä tulee, niin kun sen napauttaa sinne, niin tänne tulee tämän näköistä settiä. Eli sinne tulee tommonen rengas ja sitten sinne tulee tämmöinen ympyräkehä. Ympyräkehän sädettä voi tästä säätää. Itse renkaan paikkaa voi, eli kontrollipisteen paikkaa voi siirtää. Vielä siellä ei mitään ihmeellisyyksiä, palataan se nyt vaikka tuo. Ja tämä toimii, tämä Nik Collectionin kontrollipiste niin, että se kohta, mihin sä klikkaat, niin se katsoo siitä sitä väriä, rakennetta, valoisuutta, saturaatiota, kaikki tämmöisiä asioita, ja pyrkii etsimään sitten tästä kuvasta samankaltaisia alueita, missä on nämä samalla mallilla nämä asiat, niin kuin tuossa klikatussa kohdassa. Ja tämä ympyrä ikään kuin kertoo, että missä se mahdollinen muutos, mikä tehdään, niin missä se on vaikutus on niin suurimmillaan, ja sitten myös sen ympyrän ulkopuoleltakin niitä muutoksia tehdään, mutta ei niin voimakkaana.
Jos haluaa kurkata, miten se vaikutusalue muodostuu, niin täältä kontrollipisteen perästä löytyy tämmöinen maskinappula. Sitä kun napsauttaa, niin saadaan tämmöinen maskinäkymä näkyviin. Eli tässä tapauksessa tämä kontrollipiste, niin se vaikutusalue on tuossa veneen punaisessa osassa tuossa keulassa ja sitten se asteittain tänne vähenee. Jos mä kasvatan tätä sädettä, niin mä saan kasvatettua myös sitä vaikutusaluetta. Ja miten tarkkaan sitten se tavallaan ottaa ne tietyt punaiset sävyt, niin kontrollipisteen kun on lisännyt, niin tämä on sitten tämmöinen color selectivity, eli voin sen valoisuuden suhteen säätää sitä joko tiukemmaksi, että se on tosi tarkkana siitä, että se kohta, mihin mä klikkasin, niin ne muut, mihin se vaikutus myös ulottuu, että ne on myös valoisuusasteeltaan mahdollisimman tarkasti sitä. Tai sitten voin sitä toleranssia kasvattaa, eli ei tarvitse olla ihan niin näkönuukka. Toinen on sitten tämä väripuoli, eli sävy ja saturaatio, kirkkaus, niin sitä voi myös toleranssia säätää. Jos laitan tänne, niin se on tosi tarkka siitä sävystä. Eli maski, tämä valkoinen alue on se, mihin se vaikutus ulottuu, niin se on tosi pieni. Ja sitten taas toiseen suuntaan. Jos mä laitan nämä molemmat tänne, niin sitten se antaa tämmöisen Lightroomistakin tutun maskin. Eli tulee vaan tämmöinen säteittäinen maski sitten. Tuossa on hyvin näkyy se vaikutus. Otetaan tästä joku tämmöinen kompromissi, vaikka näin. Eli nyt mä nähdään, että se vaikutusalue on näin. Tämän oloinen, ja osataan tuon maskinäkymän täältä pois, niin nyt esimerkiksi, jos mä haluan tätä vähän kirkastaa, tätä punaista, niin tuota brightness-säädintä. Laitetaan sitä sieltä hiukan, ja sitten voitaisiin ottaa saturaatiota hiukan, ja punaista vielä. Ja esimerkiksi justiinsa, tehdään nyt tämmöistä vähän överiä, että se varmasti näkyy, mutta esimerkiksi justiinsa tämä RGB, mikä löytyy täältä, niin tässä on semmoinen, mikä Lightroomista puuttuu, noin niin jos miettii, että miksi kannattaisi tämmöinen Nikkoleksson hommata, niin jos mä maskaan jonkun tietyn alueen, niin Lightroomissa mä en voi samalla tavalla just esimerkiksi se punaista sävyä lisätä sinne. Se ei onnistu siellä maskitoiminnoissa. Mä voin kyllä sitä sävyä muuttaa ja lämpötilaa muuttaa ja niin poispäin, mutta mä en pysty nimenomaan jotain, näin helposti jotain tiettyä väriä sinne vaikka lisää. No nyt nähdään tosiaan, että se vaikutusalue on tämän tyyppinen. Jos mä haluan tänne perään sitä myös ja vähän ehkä muillekin punaisille, niin mä voin ottaa tästä kopion, eli kloonata ikään kuin tämän pisteen. Nyt kun se on valittu, niin täällä on tämmöinen kloonauspainike, niin jos mä tuplaan sen, niin sinne tulee toinen, ja tämähän mä voin siirtää sitten vaikka tänne perään. Ja nyt se vaikutus ulottuu tänne. Ja toinen tapa, miten mä voin kloonata, niin painan tuon Option-nappulan pohjaan. Tai sitten tuon PC-maailmassa, niin tuon Altin pohjaan. Ja kun se on pohjassa, lähden raahaamaan, niin se ottaa kopio. No nyt mulla on 4 näitä pisteitä. Ja mä voin jokaista yksitellen muuttaa. Tai sitten jos mä haluan kaikkiin tehdä muutoksen, niin sitten mä valitsen ne kaikki esimerkiksi Shift-pohjaan ja kun ensimmäisen valinnut ja sitten Shift-pohja valitsee sen jälkimmäisen tai viimeisen, niin kaikki siltä väliltä tulee valittua. Ja mä voin niistä tehdä tällä painikkeella, missä on tuo kansion kuva, niin ryhmän. Ja ryhmän nimeksi voin antaa sitten vaikka veneen punainen pohja. Eli veneen punainen pohja on nyt tämän ryhmän nimi. Ja nyt kun tämä on ryhmä, mikä mulla on valittu, niin mä voin tänne sitten kaikkiin niihin pisteisiin saada niin kuin sitä muutosta. Tehdään nyt tämmöinen ihan hyvä, niin huomaatte, miten nuo kontrollipisteet toimii. Tällainen toimii, ja taas jos tuolta napsautan sen maskin näkyviin, niin huomaat, millä alueelle se on sitten näkyvissä. Ja näillä kahdella säätimellä pystyn sitten vaikuttaa siihen, miten voimakas on. Eli nytkin edelleen pystyn näitä täällä laittamaan. Miten tarkka se maski siellä sitten on. Mutta hyvä, otetaan tuo maskinäkymä pois päältä ja nyt meillä on suurin piirtein tiedossa, miten tämä kontrollipiste toimii. Nyt tämä jälki nyt ei ole kauhean nättiä johtuen siitä, että katsottiin vaan miten nämä toimii. Mennään seuraavaan kuvaan ja katsotaan vähän tarkemmin sitten niitä muita kontrollipisteisiin liittyviä toimintoja ja vielä toinen tapa, miten voi sitten myös rajata tätä. Ja
Tässä kohtaa ei mennä vielä siihen tiedostokokoon-hommaan, niin mä painan vaan Apply, niin se hyppää tuonne Lightroomin puolelle. Noin. Ja lopputulos näkyy nyt tuossa. Aika jännän näköinen, mutta se nyt ei ollutkaan pointti saada sitä mitenkään erityisen kaunista. Otetaan toinen kuva. Täältä näkyykin itse asiassa täällä kuvavirassa. Täällä on tää alkuperäinen ja sitten tää toinen. Mennään sitten tuonne Tampereelle ja otetaan sitten toinen lisäosa ja puhutaan nyt myös vähän siitä tiedostokoosta. Eli hiiren oikeeta ja editin ja Color FX Pro 5. Ja tiffillä mennään. Jees, samat löpinät, jatketaan trialin käyttöön. Ja nyt laitan tuohon ton, eli haluan päästä säätimiin takaisin myöhemmin. Jees. No, mitä mä nyt haluaisin tälle kuvalle tehdä, niin mä haluan ton taivaan dramaattisemmaksi ja nuo tornit tosta näkyviin. Ja ehkä ratinakylttiäkin vähän paremmin näkyviin. Kyllä se aika hyvin sieltä erottuu jo nyt. Ja tässä lisäosassa mennään sitten tämmösten vähän niinku hienojen filtreitä kautta. Näissä on vähän niinku tekoälyä mukana näissä filtreissä. Ja otetaan täältä vaikka Nature voisi olla. Ja kontrastia lähdetään hakemaan. Eli taivaasta halutaan dark contrast. Katsotaan minkälaisia. No sieltä löytyy aika kivoja. Otetaan täältä tämmönen oikein kunnon taivas. Ja nyt tosiaan, niin kun tämän ottaa käyttöön, niin näyttää ainakin siltä, että ei sitä nyt koko kuvalalle kannata ottaa. Tässä vedessä se voisi toimia tällaisena. Taivaassa on vähän hurja. Joten ekaksi mä lähden täältä vähän säätämään yleisellä tasolla tässä sellainen. Ja nyt mä keskityn ikään kuin tähän taivaaseen. Että missä kohtaa se taivas niin kuin näyttäisi hyvältä. Ja nyt taivas niin kuin olisi semmoinen hyväoloinen, niin jotta mä voin rajata sen tähän taivaaseen, mitä mä nyt teen. Niin siihen mä käytän kontrollipisteitä, eli laitan plussaa täältä. Tässä on kaksi eri kontrollipistettä. Käydään tämä miinuskin vielä läpi, mutta nyt mä napsautan tuota. Ja samalla hetkellä, kun mä lisään tänne kontrollipisteen, niin katsokaa, mitä tapahtuu tälle opacity-säätimelle. Tämä opacity-säädin määrittelee, että miten voimakas se filtteri ikään kuin on tässä kuva-alalla. Jos mä laitan vaikka tuohon pilveeseen, niin tämä opacity putoisi nollaan. Tarkoittaa sitä, että tämä dark contrast filtteri, niin se näkyy nyt koko kuvalla 0%, mutta sitten tämän kontrollipisteen alueella, mihin tämä kontrollipisteen vaikutus on, niin se on 100%. Jos mä siirrän tämä kontrollipistettä täällä näin, niin huomaa aina, että se muuttuu. Ja tällä mä voin lähteä nyt sitten, tuoltakin voi kasvattaa taas edettä, niin voi lähteä tää taivasta täältä ikään kuin ottaa tehokkaammin näkyviin. Teen aika iso ja kloonaan tän vielä. Ja otan vielä tonnekin. Sain aika kivasti. Ja taas teen sen shift-pohjan ja napsun tonne ylimpään, niin mä saan tänne laitettua sitten taivas. Ja otetaan maskinäkymä, niin katsotaan mihin kaikkialla se vaikuttaa. Se vaikuttaa myös rakennuksiin, joten nyt mä pikkasen tätä ikään kuin tiukennan tän valoisuuden suhteen ja krominan sen suhteen. Eli mä en halua tonne sitä noin voimakkaasti. Katsotaan sitten ilman maskinäkymää, niin nyt se enemmän rajoittuu tähän taivaaseen. Täältä jos pidän nappia pohjasta ylhäällä, niin voi myös katsoa ennen ja jälkeen. Jees. Nyt meillä on taivas sieltä otettu esiin. Otetaan vielä uusilla kontrollipisteillä nuo tornit esiin. Eli käytännössä sama homma. Mä lisään toisen jonkun tämmöisen säätimen tähän näin. Mä pienennän tämän dark contrastin ja otan täältä, millä mä saisin vaikka nämä tornit vähän lämpimämmän sävyiseksi täältä. Ja katsotaan siihen joku otetaan tuo piilo, colorize. No sieltä löytyy kyllä aika lämpimmin, mutta ehkä vähän turhan. Tai no miksi ei color.
No tuolla on tommonen Brilliance Warmth. Katsotaan vähän minkä näköisiä. No sieltä löytyy ihan kivo Increase Saturationit. Kokeillaan vaikka jotain tämän tyyppistä. Nyt haluan toisen filterin ikään kuin lisätä tähän samaan kuvaan, niin pitää painettaa plussaa täältä. Jolloin tänne ilmestyy toinen. Taas se on koko kuvan alalle. Eli jos mä täältä napsautan tämän pois päältä ja takaisin, niin ei siinä nyt suuria muutoksia. Suuria muutoksia tapahtunut. Tässä vähän lisäämään saturaatiota. Nyt alkaa jo muutoksia tulla, eli jos taas otan pois päältä tämän ja päälle, niin siinä huomaa, että kyllä se saturaatio sieltä kasvaa. Voisin vieläkin sitä kasvattaa. Näyttää vähän hassulta, mutta itse asiassa nuo tornit nyt näyttää semmoiset, niin kuin haluaisin siinä lopullisessa. Ehkä vähän malttia tuohon kuitenkin. Pikkusen lämpöäkin. Jees. Mutta nyt tosiaan haluan rajoittaa näihin kahteen torniin, joten napsautan taas tätä plussaa ja isketään tolle puolelle. Ja nyt jos katsotaan, mihin tuo vaikuttaa, niin tolle alueelle, ja mä täältä sitten taas vähän tiukennan näitä toleransseja, että saan sen osumaan pelkästään noin. Otan yhden suhde yhteen, niin saan helpommin tästä kloonattua sen myös Opsun-nappula pohjaan ja tälle puolelle. Ja sitten vielä tuohon toiseen torniin sen saman vaikutuksen. Noin. Nyt on noissa kahdessa tornissa nuo painikkeet ja sen jälkeen mun kannattaakin ryhmitellä tornit. Ja nyt mulla on kaksi häädintä, kaksi tämmöistä filtteriä ikään kuin otettu ja toinen vaikuttaa taivaaseen noiden kontrollipisteiden ansiosta ja toinen sitten, jaha, miksi se hyppäsi pois sieltä. Katsotaas mitä kävi, eli nyt se jostain syystä lakkasi toimimasta toi. Olikohan liian paljon vaadittu häneltä, eli oltiin tuolla Color FX Prossa. No katsotaan, saiko se tallennettua, eli ihan kun se olisi vaan sulkenut itsensä, että todennäköisesti mitä tallennuksia ei tullut, mutta otan tuon Edit Original, koska täällä kuitenkin on tämä tiffi, niin katsotaan, jääkö ne sinne talteen. Se voi olla, että siellä joku, joo, ei tänne mitään jäänyt talteen, eli se vaan sammutti itsensä tämä ohjelma. No, sellaista tapahtuu, ei anneta sen häiritä, eli olisi pitänyt painottaa Apply-nappia, niin sitten se olisi jättänyt talteen, mutta otetaan nyt vaikka tässä järjestyksessä, että kaksi mä laitan täältä tämän lämmöt päälle kuvaan ja rajoitan sen noihin torneihin näillä kontrollipisteillä. Naksia, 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 naks. Miksei tonnekin voisi laittaa. Ryhmittelen ne ihan vaan hallittavuuden takia, tornit. Ja sitten taivaalle halusin sen toisen, niin katsotaan löytyisikö tästä joku semmonen. No Naturesta nyt ainakin löytyi se kontrasti. Ei se ollut tämä, vaan Dark Contrast, niin laitetaan se päälle. Ja no nyt tuli aika tumma taivas. Voitais pikkasen tämänkin opasiti. Ehkä tuo voisi olla aika hyvä. Jees, nyt kun haluan rajoittaa sen tosiaan tänne taivaaseen, taas tuossa tuo fit, niin kontrollipisteillä. Napsista. Taas yleisellä tasolla se nollaa. Niin. Eli lähdin sitä äsken säätä, niin se ei pudonnut automaattisesti nollaan. Eli tuohon ja sitten mä kloonaan sen tonne. Ja nyt en lähde tekemään ryhmää, mä vaan nopeasti tämän. Jos se vaikka tekee saman tempun, että onneton sitten sulkee itsensä. Jees. No, nyt näitä voisi vähän täällä säädellä paremmin, että sen saisi niinku, voisi vähän heikentää kyseistä pistettä. Noin. Eli nyt siellä on taas ne kaksi säädintä, kummaskin omat kontrollipisteet ja ennen ja jälkeen. Eli ylhäältä kun pitää nappia pohjassa, niin saa
Nyt mä painan apply nopeasti ennen kuin se ehti keikahtaa. Kone jo rupeaa huokailemaan. Tää vaatii tietokoneen takia aika paljon vääntöä nää Mic Collectionin jutskat. Mut nyt onnistuttiin kuitenkin siinä mihin pyrittiin, eli saatiin tänne näin tehtyä. Ja tosiaan nyt kun oli se valinta siellä oikeassa alakulmassa muistaakseni, niin nyt jos mä menen täältä ja uudestaan lähden editoimaan täällä Color FX Prossa ja valitsen täältä Edit Originaali, niin nyt kun se käynnistää toivottavasti ton Mic Collectionin lisätyökalun, niin sieltä löytyy ne samat säädöt mitä äsken tein. Eli pääsen nyt halutessani näitä säätelemään uudestaan. Ja taas jos katsotaan vaikkapa, minkä takia täältä itse asiassa puuttuu kuitenkin se toinen. Se kuitenkin se lämpöhomman oli tiputtanut pois, tai sitten muistanut painottaa plussaa. Katsotaan nyt uudestaan se. Että hyvä oikeastaan, että joudun nyt palaa, että tästä nämä tornit halusin paremmin sieltä Landscapeista löytyi muistaakseni, joo. Eli napsautetaanpas tuosta plussaa, niin sinne. No nyt sinne ilmestyi kaksi niitä. Vainko mä äsken vaan nähnyt tätä täällä? Kyllähän se siellä oli. Okei, hyvä. En vaan huomannut. Tosin nää ei nyt enää pidä paikkaansa. Mitä on sinne määritellyt? Jees. Katsotaan vähän tätä maskia vielä. Nyt vähän jotain kummallisuutta, mutta ei se mitään. Näiden kanssa oppii kyllä olemaan. Tätä voisi ehkä siirtää jopa tänne näin. Ja tuosta voisi ehkä ottaa kloonipisteen. Joo, se voisi ryhmitellä tuonne sen kanssa, mutta olkoon se nyt vielä näin. Jees. Tuosta nappulasta saa kaikki maskit pois. No nyt se näyttää niin enemmän siltä, nyt uudestaan apply. Eli sinne ei synny uutta TIFF-tiedostoa, vaan sinne samaa se TIFF-tiedostoa tallennellaan sitten näitä. Ja katsotaan nyt seuraavaksi sitten se tiedosto, kun päästään takaisin onnellisesti tuonne Lightroomin puolelle. Ja täällä Lightroomin puolella nyt sitten, jos halutaan katsoa niitä tiedostokokoja, niin mennään siihen oikealla ja sovin Finder. Eli tässä meillä on tää TIFF4, on taas Control, tai Command I, ei Controlia löydy. Tai löytyy Control Macistä, mutta se tekee eri asian. Eli 290 megatavua ja sitten tää kyseisen tiedoston DNG-versio löytyy tuosta. Command I, tai sitten Windowsissa niin hiiren oikeata ja ne ominaisuudet. Niin kyllähän tässä nyt ero on. 10-kertainen suurin piirtein. Eli tämä on se alkuperäinen ja sitten tässä on se tiffi, mitä nyt on sitten, mihin niitä tallennuksia on laitettu talteen. Eli kyllähän sillä merkitystä nyt on sitten sillä tiedostokoollakin voi olla, että kannattaa harkiten käyttää. Otetaan vielä yksi kuva ja me ollaan vaan tuo Silver FX Pro 3, niin katsotaan vaikka tämä ja taas niitä kontrollipisteitä, eli hiiren oikeata editin ja Silver FX Pro 3. Ja nyt mä otan täältä tämän JPG-muodon. Jos mä ottaisin ton PSN, niin sitten se vaan sanoisi se Mic Collectionin työkalu, että eipä tue tätä tiedostomuotoa, että kokeile jollain muulla. Nyt mulla ei olekaan 16 bittiä käytössä, kun on tää sRGB, mutta jos mä vaihtaisin vaikka Adobe RGB, niin tai Pro Photo, niin saataisiko, no ei näköjään saada, eli olkoon tyytyminen 8 bittiin. Eli nyt se tekee siitä JPG-tiedoston, josta sitten tietysti tämä Silver FX Pro sanoo, että nyt ei sitten päässä palailemaan, eli tätä ei pysty valitsemaan tätä oikeastaan kulmasta. Aloitetaan taas sillä, että otetaan täältä joku, mikä näyttäisi niin kuin mukavalta. Näitähän on täällä vaikka kuinka paljon. No
No esimerkiksi tämä voisi olla aika kiva, mutta tämä menee aika mustaksi tämä kohdehenkilö, että voitaisiin pikkasen niitä sitten avata. Vähän varjoi täältä, että saadaan, ettei se ole ihan näin musta, niin otan taas kontrollipisteen. Ja laitetaan vaikka tuohon takkiin se. Ja sen kontrollipisteen osalta niin lähdetään nyt sitten vähän näitä valkoisia tehostamaan. Mustia vähän pois päin. Hieno struktuuria esiin. Ja on taas tuota shadows vielä. Niin ei ihan noin paljon, aika hienovaraisia muutoksia. Nyt saatiin takkista vähän yksityiskohtia. Housulle voitaisiin tehdä samaan. Mä kloonaan tuosta tuon option-nappulan pohjassa. Ja isken sen vaikka tuohon kohtaan. Jees. Mä voisin nää halutessani ryhmitellä yhteen ja laittaisin housutetakki. Mutta nyt tää on aika hyvä näin. Jos mä katson vähän, että mihin nää vaikuttaa, niin tämmöisille alueille, että jos mä halusin rajata taas sitä vaikutusta, niin taas näillä säätimillä sitä voi niinku rajata, että se ei ota tuota jäätä tuolta niinkään mukaan. Jopa tällä mustavalkopuolella tämä chrominance, mikä liittyy siihen väriin, että samankaltaisia värejä, niin toimii, koska sehän on värit sisältänyt silloin, kun se on tänne tullut, niin tehdään tuolle samaa hommaa tuolle housulle. Niin sen takia se pystyy niihin väreihinkin puuttumaan. Maskit pois päältä ja nyt lopputulos miellyttää silmää, näin niin kuin nopeasti katsottuna. Anna apply. Päästään takaisin Lightroomin puolelle. Ja nyt tosiaan, kun valittiin se JPG-tiedostomuoto, niin tiedostokoot on tietysti pienempiä. Mutta ei päässä palaamaan näihin säätimiin suoraan, eikä näihin kontrollipisteihin sitten myöhemmin. Että siitä tulee vaan tuommoinen JPG-tiedosto. Ja jos me nyt katsotaan vaikka sitä JPG-tiedoston kokoa, niin 2,7 megatavua, niin se on jo ihan kohtuullinen verrattuna tuohon alkuperäiseen, joka on raakatiedosto. Toki siinä on omat etuunsa, mutta se oli yli 30 megatavua, eli ihan jees on tuokin, mutta ei ole mahdollista enää palata sinne takaisin. Otetaan vielä yksi esimerkki itse asiassa sen takia, että otetaan vaikka ihan tämmönen kukka esimerkki ja mennään tuonne vielä Color Effects Pro 5. Eli se oli se miinusmerkkinen kontrollipiste, niin mitä se nyt sitten tarkoittaa? Nyt otettiin tiffit, mutta otan tuolta alhaalta tuon valinnan pois, eli en halua palata. Ja otetaan täältä joku oikein hurja muutos taas. Kontrasti löytyy ja softenin. No softenin otetaan tämmönen Monday morning. Sieltä löytyy varmaan aika kivoja. No näähän on aika kivoja. Otetaan vaikka tuo ensimmäinen tuosta. Niin varmasti nyt tämän muutoksen näkee. Niin nyt esimerkiksi jos ottaa tämmösen ratkaisun, niin jos haluaa tämän valitun asetuksen tai filterin olevan voimassa koko kuvalle pois lukien jotain tiettyjä alueita, niin sitten mennään tällä miinusmerkkisellä kontrollipisteellä. Napsautan tuota ja napsautan tuonne. Ja nyt esimerkiksi jos mä säädän täältä luminaansa ja krominaansa ihan tänne, niin nyt huomaatte, että se, kun se maskikin on siis tämmönen säteittäinen perus, siinä ei ole mitään niinku sen kummempaa, niin huomaatte, että tuolla miinusmerkkisellä kontrollipisteellä sain siis kerrottua hänelle, että se on ihan kiva filtteri, mutta tähän alueelle en halua sitä ottaa käyttöön. Jolloin lopputulos on sitten Monday morning tyypillä tämmöinen. Eli sitä tekee tuo miinusmerkkinen kontrollipiste täällä Color Effects Pro 5. Niitä ei kaikissa ole sitä miinusmerkkistä, että joutuu tekemään toisella tavalla. Jees. Ja tosiaan niin sen verran vielä näistä kontrollipisteistä, että nyt
nämä niin kuin taistelee omista oikeuksistaan siinä mielessä, että nyt kun mulla on tänne laitettu tämä miinusmerkkinen kontrollipiste, ja jos mä katson sen vaikutusalueen, niin se ulottuu näin tasaisesti. Mutta jos mä lisään uuden kontrollipisteen, ja otetaan vaikka joku toinen filtteri tuohon vielä, niin se näkyy ehkä toisella filtterillä paremmin. Old photo filteri vaikka. Nyt ainakin näkyy, jos jätetään tämmönen hieno, niin tässä nyt, jos mä haluaisin, että old filteri vaan sitten näkyy vaan tietyllä osalla, niin ottaisin vaikka plusmerkkisen kontrollipisteen, napsattaisin sen tonne. Niin se nyt tarkoittaa sitten taas sitä, että tähän kontrollipisteeseen, niin täällä kun tehdään tämmönen valinta ja näin, niin tehdään tännekin tämmönen, että saadaan tämmönen samantyyppinen. Eli nyt se old photo filteri vaikuttaa sitten pelkästään tähän. Eli se yleisellä tasolla tippautti sen läpinäkyvyyden nollaa tai peittävyyden nollaa ja sen kontrollipistealueessa on 100%. No nyt kun mä menen tänne päin, niin mä huomaan, että tää lähtee täältäkin muuttamaan tätä, niin jos mä lisään uuden kontrollipisteen, vaikka tuohon, ja tämän uuden kontrollipisteen, mikä on nyt tämä, laitan sen tänne nollaan, niin tämä kontrollipiste huolehtii niin kuin tavallaan siitä omasta reviiristään, ja se poissulkee sitten tämän vaikutusaluetta. Eli jos mä laitan vielä tämän maskit näkyviin, niin jos mä nyt laitan tämän maskin näkyviin, niin tämä on niin kuin muuten tasainen, mutta ne muut kontrollipisteet, mitä tänne on lisätty, myös toisen filterin, niin ne niinku huolehtii sit omasta alueesta. Eli jos mä tätä siirtelen täällä, niin mä saan niinku tavallaan tää tämmöstä valtataistelua, eli tää musta alue on se, mihin tuo toinen ei pääse vaikuttaa. Ja näitähän voi sitten tietysti kloonata tänne useamman. Eli jos mä tuosta teen, niin mä saan niinku vielä tarkkareunaisemmin rajattua aina siirrä johonkin. Saan niinku lisättyä tavallaan tota, ja voisin vielä ei tuota, vaan täältä säätää näitä, niin saan vielä no ihan noin paljon. Eli ne taistelee myös omista alueista. Eli nyt te, tavallaan tämä kontrollipiste haluaisi vaikuttaa tuonne, mutta koska siellä on toiset kontrollipisteet, mitkä huolehtii sen alueen vaikutuksesta taas maskinäkymät pois päältä, niin saadaan rajattua ikään kuin näin. Eli kontrollipisteitä kun lisää, niin ne vaikuttaa myös toisiinsa. Ne niin kuin ikään kuin keskustelee keskenään, että kuka hoitaa mitäkin aluetta. Ja se on myös se etu, millä saadaan sitten tiukemmin rajattua näitä. Jees. No otetaan tuosta canceliä ja laitetaan noita muutoksia sinne. Ja se oikeastaan noista kontrollipisteistä. Eli Nick Collectionissa käytetään kontrollipisteitä. Niillä aina klikataan johonkin kohtaan ja sen jälkeen settiin samankaltaisia pikseleitä sitten muualta kuvasta, sillä ympyrän säteellä voi säätää sitä, että miten voimakas se on ja miten voimakas tai missä alueella se on voimakkaammillaan, ja sitä asteittain se sitten vähenee. Ja sitten niillä kontrollipisteillä oli ne omat reviirit, ne niistä taistelee, ja sitten joissakin näissä Nick Collectionissa oli sitä plusmerkkistä ja miinusmerkkistä kontrollipistettä, eli miinusmerkkisellä saatiin sen filterin niin kuin vaikutus pois joltain tietyltä alueelta, ja plusmerkkisellä saatiin sen filterin vaikutus vain tietylle alueelle. Käytiin tuota Vivetsaa, Silver FX Prota ja Color FX Prota, ja sitten muistetaan vielä se tiedostokoko, eli se TIFF-tiedosto, niin se antaa mahdollisuuden palata myöhemmin säätelemään niitä samoja kontrollipisteitä, mutta se myös kasvattaa tiedoston kokoa aika paljon. Ja jos on tiedoston kokon kanssa ongelmia, niin sitten se JPEG on ihan ok siihen. Mut ei muuta tässä videossa. Tämä oli nyt toinen osa tätä Nick Collection seikkailua. Eli tota, tästä tulee ainakin pari videoa tähän liittyen. Ja sitten viimeisessä videossa teen päätöksen, hankinko tämän lisäosan vai en. Eli jos on toivomuksia seuraavan videon aiheesta. Ja nimenomaan sen pitäisi jollain tavalla liittyä Lightroomiin. Nyt katsottiin vähän näitä maskauseroavaisuuksia, Nick Collection versus Lightroom. Niin tota, pistäkää kommenttia toivomusta, niin tehdään sitten seuraava Nick Collection video, niin
siitä näkökulmasta. Mutta ei muuta kuin nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!